Lupasivat mulle huippuliksaa. Sekä huipputuotteen myytäväksi. Ei ole olemassa parempaa myytävää tuotetta kuin tämä! Mieti! Käyntikortti telille! Kun sinä tätä pääset myymään, niin sinun tulosalatteen tuollaisen kasvu, tuotteen myynti moninkertaistuu! Ei mitään, tässä on maailman helpoin myyntispikki, niin ei muuta kuin uudesta salittamaan! Työkavereitten piti olla Suomen parhaat. No niin, sitä saa semmonen, että soi! Joo, terve! Joo, siivoikka tuossa. Ois pitänyt olla maisemakonttorikin. Joo. Elikkä teilläkään ei oo tarve tälleen. Kiitos. Hei. Olisi joku firma, joka täyttäisi edes puolet muiden lupauksista.